Hyvät kuulijat, täytyy heti alkuun sanoa, että en ole ikinä seisonut tällaisen kuulijakunnan edessä. Ja että jos kömmähtelen vähän jutuissa, niin se johtuu siitä, vaan rutiinin puutteesta. Olen graafikko, siis käyttögraafikko, eli designeri. Minä ajattelen joka työn edessä, miksi teen ja kenelle. Ja se kenelle ei ole tilaaja, vaan se on se suuri yleisö, ja tässä pitää puhutella. Tuossa on nyt esimerkkinä ystäväni Pekka Virtanen on kerännyt mun 500 julisteestani kymmenisen julistetta. Ne ovat hyvin vaihtelevaa lajia. Vuonna 1962, kun merikotkan tulevaisuus oli vähän niin kuin vaakalaudalla, niin niitä oli enää 32 paria. Niin tein tuon julisteen, otin pahvikappaleen, menin eläintieteelliseen museoon aamulla ensimmäiseksi, makasin selälläni lattialla ja piirsin katossa riippuvan täytetyn lentävän merikotkan. Minä en tiennyt silloin, että on luonnonsuojeluliittoa olemassakaan. Sillä ensimmäinen kokemus merikotkasta oli ihmeellinen. Sodan jälkeen vuonna 1947 me mun veljeni kanssa päätimme soutaa Ruotsiin omatekoisella ulkohankakaksikolla. Ja Korppoossa, siis Porkkalan läpihän me piti hinauttaa itsemme kylläkin, siinä oli Neuvostoliiton alue siinä, mutta siis kuvitelkaa, että Korppoossa näemme merikotkan, joka yhden saaren yläpuolella niin nousi ja nousi ylösnousevassa ilmavirtauksessa. Ja se oli semmoinen elämys, ettei sitä helposti unohtanut. Piirsin tuon pahville ja sen jälkeen siveltimellä vetelin sen yksityiskohdat. Vaihdetaan kuva. Kävin useasti Inarijärvellä 50-luvulla kaveritten kanssa kalassa ja se oli kumma juttu, kun siellä kabinissa oli, siis lensimme viimeisinä kertoina tosiaankin. Kyllähän me tavallisesti menimme junalla ja bussilla, mutta lensimme sitten DC-3:lla Ivaloon. Ja siinä lentokonekabinissa oli ehkä 10 hengellä oli lohivavat semmoisessa pussissa mukana. Niitä ei voinut pistää matkatavaroihin, koska ne olisi voinut mennä rikki. Ja ne oli Silloin tuli mieleen, että tämä on urheilukalastajien linja. Tein luonnoksen tuommoiseen kokoon ja tämä oli syksy. Menin Finnairiin, näytin sen, niin Finnairin mainospäällikkö sanoi, että kuulkaa nyt taiteilija, että me uhraamme miljoonia siihen, että me näyttäisimme, miten mukavaa on matkustaa lentokoneella, että emme me voi myydä lippuja haisevan kalan sisään. Jollain tavalla tämä oli niin väärin ymmärretty, että minä sen muutin energiaksi. Minä menin kivipainoon. Puhuin heidät ympäri kivipainossa, että saanko mä piirtää kivellä tämän näin. Tietysti ilman Finnair-logoa tuolla noin. Ja piirsin sen mustallahan se tehdään kaikki siihen kivelle. Ja sitten viimeisiksi semmoisella piikillä uusin sen, että sehän tuon
kosken pauhun tuohon noin tuohon alle. Ja se virostettiin 300 kappaletta ja vein sen näyttelyyn. Ja meillä oli ammattikunnalla oli näyttely Stockmannin näyttelyhallissa ja se teki aikamoisen vaikutuksen ja itse Tauherin pääjohtaja tuli ja sanoi, että saanko minä yhden tommosen? Niin mä ajattelin, että no, nyt se on onnistunut varmaan. Sitten seuraavan vuoden alussa, tammikuussa, valittiin Suomessa edellisen vuoden parhaat julisteet ja tämä juliste voitti. Se tapahtui niin hassusti, että sanomalehdet laittoivat suuret kuvat tuosta julisteesta. Ja Finnair soitti seuraavana päivänä, että paljonko maksaa. Mä pistin tuplan hinnan siihen kyllä. Ne painottivat sitä 1000 kappaletta ensiksi. Ja kun se oli sitten Düsseldorfissa ja Hamburgissa siellä lentotoimiston seinällä niin, tai ikkunassa, niin ihmiset kävi hakemassa noita sieltä ja ne loppu. Sitten painettiin 2000 ja taas 2000. Siis kaiken kaikkiaan 9000 painettiin noita julisteita. Siellä oli sitten se Finnairin logotyyppi mukana. Että se muuttui, tappio muuttui voitoksi. Saanko mä seuraavan? Joo, tietysti näitä julisteita olen tehnyt. Se on ollut niin kuin kyllä hirveän tärkeä juttu, mutta todellisuudessa olen elänyt oikeastaan metsästä, eli metsäteollisuudesta. Finsel oli, tein 34 vuotta Finselin vuosikirjan. Ja se meni 55 maahan paperitehtaille. Ja sitten oli vuonna 1977, niin nuori toimitusjohtaja sanoi, että nyt tämä vuosi on ollut niin huono, että voisitko keksiä jotain hyvin merkillistä, ettei ne ollenkaan huomaa noita taulukoita, kun siellä on monet käyrät meni alaspäin. Ja silloin mä otin mun idealaatikkoni esille. Mulla oli, tuossa voitte nähdä, tuossa oikeassa yläkulmassa. Siinä on esimerkiksi suunnitelma, miten Helsinki lämmitettäisiin ilman hiiliä. Siinä menee, toi tunneli menee 8000 metrin syvyyteen ja siellä on 250 astetta kuumaa. Ja ei tarvitse muuta, kun päästää vettä sinne, niin Hanasaari, Salmisaari, voimalaitokset toimivat. Siinä on se väli, on 3,5 kilometriä tuossa noin. Siinä oli yksi idea. Mä jopa tein porakoneista jonkunmoisia ideoita, mutta en laittanut niitä sentään tähän näin. Tai tuossa näin unta, että menimme tuota kaverini kanssa huoltoasemalle ja hän toi sieltä paksut tangot, tuommoiset, kantoi kaksi kappaletta semmoisia ja koelaudan alle hän pisti ja sitten ajettiin eteenpäin. Ja mä kerroin vaimolle tämän aamulla. Hän kysyi, että etkö kysynyt, mitä niissä oli sisällä? Mä oon tajunnut vasta 20 vuotta myöhemmin, että niissä oli nestemäistä vetyä. Ja tuo voimalaitos valmisti sen itse. No joo, tai sitten tuossa on tuo auto. Siinä oli ideana oli se, että uusi avioitunut perhe ostaa tuommoisen pikkuauton, mutta kun saavat lapsia, niin voivat ostaa pienen kappaleen lisää siihen. Ja sillä tavalla niin se voi kasvaa.
Ja kun se parkkeeraa, siinä on ensinnäkin sähkömoottori, kun se parkkeeraa, niin sieltä avataan se katto noin ja aurinkopaneelit lataavat ne akut uudelleen. Kiitos. Sattumalta mun vielä pitää kertoa kyllä tuosta noin. Meillä oli semmoinen perhetuttu, Leroy Wikström oli keksijän yhdistyksen puheenjohtaja. Hän näki tuon pienoismallin, joka mulla oli. Hän sanoi niin, että saaks hän ottaa mukaan sen Brysselin keksijän messuille. Minä sain hopeamitalin sieltä. Joo, tuossa on oikein tyypillinen juliste, jota 50-luvulla tein. Siinä on pelkistetty asia. Minä tein enemmän naturalistisesti ne ensimmäiset ja sitten uskalsin noin tyylitellä sitä aika vahvasti. Mutta raitiovaunusta katsellessa niin täytyy tajuta 100 metrin päästä, mistä on kysymys. Ja tässä niin kun tiivistyy se sanoma. Katujulisteen pitää puhua kaukaa. Jos se on monimutkainen, niin autot ajaa kolareita ja niin poispäin. Tässä täytyy olla selkeä. Ja ette voi uskoa, mutta Vallilan verhotehdas niin kysyi minulta, että saanko se tehdä verhoja tuosta noin. Ja nyt ne painaa kilometrejä sitä kangasta tuolla aiheella ja myös aikaisemmalla Jaffan julisteen aiheella. No joo, vai? Tähän liittyy, tuli soitto Savonlinnasta. Martti Talvela soitti vuonna 1987 ja pyysi tulemaan mukaan talkoisiin, niin kuin hän sanoi. Ja oopperajuhlat piti saada oma juliste ja sitten merkki. Siinä hän laski noita aaltoja, jotka tuossa virtaa. 1, 2, 3, 4, 5. Joo, nuottiviivathan siinä virtaavat. Kyllä, hyväksyn. Ja, mutta hänellä oli hirveän hyviä tuttuja, tunnettuja solisteja. Hän halusi, että kun ihmiset tulevat Savonlinnaan ja menevät hotelliin, niin pitäisi olla päivälläkin jotain ohjelmaa. Ja hän kutsui ystäviä pitämään konsertteja iltapäivisin ja heitä piti kunnioittaa sillä tavalla, että heille tehtiin sitten tämän kokoiset julisteet, että se oli niin kuin suuri kohteliaisuus heille. Ja he tulivat tietysti semmoisella siedettävällä hinnalla. Ja joten tein 170 julistetta kaiken kaikkiaan sen 15 vuoden aikana. Tässä tapauksessani Sibeliuksen syntymästä tuli 100 vuotta vuonna 1965 ja tilattiin, se oli Fazerin musiikki. Kauppa tilasi Sibelius-julisteen. Löysin Arne Pietisen ottaman valokuvan, josta sitten graafisiin keinoin pelkistin Sibeliuksen kasvot ja muistin, että hänestä olin nähnyt filmin, jossa Väinö Aaltonen veisti rintakuvaa Sibeliuksesta marmoriin, hakkasi ja Sibelius seisoi siinä vastapäätä. Ja sitten kun se oli valmis, niin Sibelius tuli rintakuvansa eteen ja sitten hän laski otsarypyt
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja sitten hän hymyili leveästi. Siinä oli kaikki sinfoniat mukana. Tämä on tapaus, joka tuo Juha Tanttu soitti Helsingin Sanomien kuukausiliitteestä, niin että me järjestämme sellaisen kilpailun niin, että Suomen kansa voi valita kansalliseläimen. Että laulujoutsenhan on kansallislintumme, mutta että nisäkästä ei ole valittu oikeastaan. Ja voitko sinä piirtää sen sitten, kun se on valittu? Ja karhu voitti. Ja minä soitin Ilkka Koivistolle Korkeasaareen, että voinko minä piirtää karhun kahdella jalalla seisovana. Niin hän sanoi niin, että kun mä ajattelin, että se olisi sellainen kapea juliste, niin se mahtuu lastenhuoneessa vaatekaapin oveen, sen voi teipata sitten. Että se saisi helpon löytää paikan helpommin. Muista, että Ilkka Koivisto sanoi, että kuule, jos sen kansalliseläimestä teet niin kuin virallista kuvaa, niin kyllähän se nelijalkainen eläin on. Mutta tule tänne katsomaan. Meillä on siis niin kaksivuotiasta yksilöä, jotka on tosiaankin malliesimerkkejä kyllä, että tule katsomaan niitä. Otan ne malliksi. Ja aamulla menin sinne, ensimmäisenä tulin sinne. Ja kun mä lähestyin sitä karhutarhaa, niin molemmat karhut seisoivat kahdella jalalla ja nyt katsovat, tuleeko ruokaa, tuleeko hunajaa tai mitä ne odottivat siellä. Niin silloin mä ilman muuta ratkaisin tämän näin. Että se tuli piirrettyä sitten kaksijalkaisena. Tuossa on, olen nähnyt tuon linnun, se on lehtokuoppa. Olen piirtänyt sen, tai nähnyt sen 2 metrin päästä. Se luotti siihen, että kun se on semmoista jäkälikössä, niin ei sitä huomaa, kun se pesi. Se on niin ympäristön sen suojaväri siinä päällä. No, minä olen aina tietysti tottunut piirtämään kaikki linnut lentävänä. Ja tuohon, tässä yksilössä ei nyt lue sitä tekstiä, mitä se sanoo. Mä tavallisesti kirjoitan lyijykynällä tuohon alas semmoisen heinikon niin kuin tuohon tekstiä, että olen lehtokurppa. Skolopax rustikolla. Olen syntynyt Suomessa, mutta lennän talveksi Keski-Eurooppaan. Katsokaa minun kaunista pukuani. Sitä on kehitetty miljoonia vuosia. Minun mielestäni olemassaoloni ei voi olla pelkkä gastronominen kysymys. Sitä ammutaan Suomessa vain 2000 kappaletta, mutta Ranskassa esimerkiksi niin 2 miljoonaa. Että se on siellä oikeastaan sellainen varsinainen metsästys. Siis savikiekkoammunta on saanut alkunsa siitä. Ihmiset kävelevät ruohikossa ja sitten lähtee ja ammutaan haulikolla perään. No joo, tässä oli idea. Minä olen nimittäin syntynyt Viipurissa ja kun Viipurin linna täytti 700 vuotta, niin tuli idea. Tämä oli vuonna 1963, että voitaisiko tehdä yhteistyötä Venäjän postin ja Suomen postin kanssa. Tein luonnoksen ja laitoin siihen taivaalle vielä. Siellä menee niin kuin Turusta lähtee 700 vuotta sitten, niin kulki jonkunmoinen
hevostie kulki tuolta Turusta. Se meni Helsingin kautta. Helsinge oli olemassa, Porvoo, Loviisa, Viipuri ja St. Petersburg. No, tässä oli tietysti vähän bluffia sikäli nimittäin, että todellisuudessa St. Petersburg oli vain 350 vuotta vanha, kun Viipurin linna oli 700. Luonnos lähetettiin postimerkkikeskuksen toimesta Venäjän postille ja ne ilmoittivat, että kuulkaa, meillä on niin monta projektia, tehkää te vaan. Ja me teemme. Kuvitelkaa, Viipurin linna ja alla lukee Suomi Finland. Joo. No, tässä on noin yksi vanha juttu, jonka olen. Se oli niin, että Saimaan norpan kohtalo oli vaakalaudalla. Niitä oli 110 kappaletta kai laskelmien mukaan. Ja päätin tehdä julisteen niiden asian auttamiseksi. Niitä oikeastaan inhottiin vähän siellä Saimaalla, että ei niillä annettu arvoa ollenkaan. Ja kuulin, että Tampereen akvaariossa on tuommoinen norppa, siis siellä oli Itämeren norppa, mutta se ei paljon eroa tuosta Saimaan norppaa. Ja se olin ensimmäinen vieras ja se tuli heti alas sinne ja me keskustelimme siinä, niin kuin lasi oli vaan välissä ja se näytti, miten sen jalat menee ja piirsin sitä niin ja sitten loppujen lopuksi niin kun olin piirtänyt sen niin mä käänsin sen ja näytin sille tätä kuva. Ja mä tykkäsin, että silloin se hymyili. Kiitoksia. Kiitos. Moi. Moi. Suur kiitos.